Nyt ollaan täällä mökissä sisällä, täällä me nukutaan tää. Siellä meni UFO. Näkyy sellainen valoilla. Meillä on muumia täällä. Smurfi juomaa oikein, jumalauta. Se on oikein, että meillä on oikein, me ollaan niinku kaupungissa oltais, täällä on kaikki läppärit ja kaikki. Kaljaa löytyy ja me nukutaan tossa. Tohon tulee Joppe ja Selle nukkuu ja tossa nukkuu Enduroenkka ja no tuolta löytyy Enduroenkkonen pyöriä enemmän. Olisiko täällä nyt tähän aikaan illasta, kello on joskus 8 illalla varmaan tuon 8 kappaletta tai 20 kappaletta.